Kyllä ottamassa juoksua pois tässä. Robert Bishop sisempänä laitahyökkäinen siinä oikealla puolella. Rouse ei pääse irti Äyräväisestä, joka tulee heittämällä läpi sieltä linjan päälle. Rouse shotgun muodostelmassa. Siitä pallo Fountainille. Nyt pääsee Fountain linjasta läpi. Fountain tulee avoimelle kentälle 20 jaardia, 30 jaardia. Fountain hänellä vastassa saattu Äyräväinen ja Briscoe, ja Äyräväinen saa miehen kiinni siinä 10 jaardin hyökkäyksen takakentällä Rousen takana. Rouse pitää pallon itse, on vähän eksyksissä olevan näköinen, ja tämä peli ei tuota kuin muutaman jaardin, kun Rouse pääsee siitä eteenpäin. Kaudesta palasi joukkueeseen puolustuksen linjamies. Fountain ainoa keskushyökkääjä, 4 laitahyökkääjää sisällä. Pallo Fountainille, Fountain puskee siihen. Siellä Rouse ohjeistaa oikeaan paikkaan, ollaan vasemmalla puolella sisempänä laitahyökkääjänä. 4. yritys, Rouse tykittää pallo Vaklinille ja pallo lyödään maahan. Anttu Äyräväinen, EM-kisojen kakkos-all-starit, tukimies, parin vuoden takainen Vahteraliiga MVP, pallo Porvoolle. Joo, siinä on Anttu Äyräväinen erittäin hyvässä paikassa kyllä tuossa Vaklinin sisäpuolella. Mun mielestä väärään paikkaan heitetty pallo, että ei siinä kyllä kumpikaan noista hitcheistä ollut paljon auki. Vähän ihmeellinen mun mielestä pelikutsukin, Porvoo pelaa niin paljon peitto kakkosta. Se ensimmäistä kertaa tänään sisään. Teemu Kuusisto ja Steven Stokes keskushyökkääjinä. Stokesiin päästään käsiksi siinä maaliviivan kohteitaan. Ensimmäinen yritys Wolverinesilla. Johnson hukkaa pallon ja se päätyy Butchersin haltuun. Lipeääkö pallo siinä nyt sitten tuossa heittotilanteessa Johnsonin kädestä? Maajoukkueen tukimies Anttu Äyräväiselle se joka tapauksessa päätyy ja katsotaan tästä nyt. Niin siinä Kuusisto törmää Johnsoniin ja pallo lentää suoraan ylöspäin ja Äyräväinen on tarkkana. Nappaa pallon, ei pääse sitä maaliin asti palauttamaan. Mutta siinä nyt tietysti wieder ein Lauf. Die halbe linke Seite. Ball getragen von André Kliman erneut. Schöner Pass auf die Seite. Erneut Kliman. Kutsuu jotain stunttia tai blitsiä, että saa vähän kovennettua sitä point of attackia siinä. Aivan. Siinä tämmöistä bootlegia hienosti Santtu Äyräväinen tulee siitä ja säkittää kyllä. Se on tommoseen underfronttiin, että jota yleensä pelataan sitten jo 2 backin hyökkäystä vastaan, että ehkä Suomen sopeutukset nyt liittyy vähän siihen, että tuossa alussa Ruotsi pääsi 2 backin muodostelmasta hyvin juoksemaan ja nyt ollaan tuossa underissa ja miespuolustuksessa, otetaan se juoksu. Päästään puoliajalle. Pitkä potku nyt ennen sen laittaa. Joo, kyllä siinä tommonen hyvä pomppu saatiin siihen potkuun ja vaikeutetaan palautusta, mutta kyllä siellä nyt on palauttajalla pallo ja hyvin kenttää edessä, että paha. Ai. Siinä tulee. Kylläpäs se me tilannetta. Loistava peli kyllä Santtu. 9 jardia. Erittäin pitkä downi. Juoksemalla tullaan. Hienosti aukeaa sitä keskeltä ja juoksupelillä tullaan sieltä. Eikä sinne juuri mitään. Joo, he käyttää sitä tähän. Nyt varmaan sit viedään ehkä, riippuen vähän pelikutsusta, niin viimeinen tai toiseksi viimeinen downi pelissä. 7 sekuntia peliaikaa jälleen. Erittäin mielenkiintoinen loppu tällä Vantaalla. Siinä vielä kova hitti tulee.
myöskin Karbiin ja Mahkonen Hiekkasella 2 taklausta ja säkkejä sitten sekä Fordilla että Luomalla. Nyt kiertopeli Boljolle. Boljo pomppaa sisäänpäin, mutta Äyräväinen tulee ja tekee komean pelin. -2 yardia, Santtu Äyräväinen. Tullut Crocodilesille ja puolustus on pelannut kyllä hyvin. Sieltä tulee Rice. Tulee kiire, mutta hän juoksee itse ja aika itälänttä tässä. Kello käy. Siellä 43 Santtu Äyräväinen hakee blitsimausta, mutta sen näemme tuleeko se nytten. Ei tule. Fountainille pelataan pallo ja siellä lippu lentää taas kentälle. Siitä ei ollut kyllä mentävä. Porvon puolustuslinja pelasi erittäin hienosti.